Espanjan reissu. Antti sinulta nyt tullut kovasti karkkia ja... Radalla Kanadan setti koppiin Susan Labrie. Ja tässä ei menty heti tuonne Eli oikealle teillä oli vapaata, ne tuli siestää sitten ne... Oliko se siis koulutusta tai kokousta tai miten se oli? sitten oikea reitti kuitenkin löytyi eikä väärälle radalle menty, joka olisi sitten automaattisesti tullut tullessaan tuon hylkäämisen. No miltä se vaikutti? Ja siinä tuli 5 pistettä. Kontaktia tuolle siniselle alueelle tuossa Suomen päässä ei otettu. Susan Labrie. Tapani Turunen, sä olet Entisen äidillinen työopettaja, kun järjestöstä.